Tällä pikku videolla mä näytän, miten mä teen pikapuuroja kotitekoisesti. Tosi helppo ohje. Näin. Näihin voi lisätä niitä kuivattuja marjoja, jos haluaa. Mutta mä en nyt halua. Mulla ei edes... Tai siis mä en halua nyt lisätä mitään sen kummempaa kuin vähän sokeria ja suolaa. Noin on. Silleen teelusikallinen sokeri, sanotaanko. Näin. Ja sitten on ripaus suolaa. Tai 3 ripausta. Näin. Säästövinkki. 2,5 kilon kaurahiutaleet. Ehkä 4-5 euroa. Ja tää on kestänyt mulla jo ainakin pari kuukautta. Tässä on vielä 1,5 jäljellä. Ja sitten vielä toinen säästövinkki on nämä. Nämä on kyllä ihan huvikseen sillä, että huvikseen tehdä tämmösiä on kiva. On kiva tehdä huvikseen tämmösiä. Ja näin. Tässä mä teen kohta aamupuuro. Katsotaan miltä maistuu. Mä en nyt laittanut mitään marjoja tai sellaista. Rusinoitakin tai sellaista voisi laittaa, mutta kun mulla on hilloa nyt, niin mä ajattelin, että mä pidän sillä yksinkertaisen tän homman. Kiitos, että katsoit tämän pikapuurovideon. Testaa ilmeisesti itsekin näitä. Nähdään sitten ensi videossa. Seuraava päivä ja puuros on vähän enemmän vielä mausteita. Oikein maukasta.